Tää oli kai joku ihmeen vasuponi, jonka toi kuulemma joku Emmi oli kuulemma joku varastanut tän sen joltain kaverilta. Tai en mä enää usko, että se on se kaveri. Miksi se sen kaveri, kun toi varas? Niinku, my god. Kyllä se mulle anteeksi antaa. Se on mun paras kaveri ollut jo todella pitkään. Ei se voi sitä vaan perua. Ja mun nimi on Emma, eikä mikään Emmi. Mutta miksi te tänne tulitte? Teidän pitäisi mennä sinne jonkun, mikä olikaan, no sen tyypin tallille. No mä en taida tietää sen tallin nimeä ja en mä tiedä missä se on. Ei jestas teidän kanssa, mutta mä otan ainakin nyt sen hevosen ja soitan joillekin lähitalleille. Me lähdetään tästä kyllä nyt kotiin ja me ei ainakaan maksa tästä penniäkään. Tajuatko, että mulla ei ole varaa maksaa mitään tällaista? Kyllä kai mä nyt saan tän loppuun käydä. No et varmana käy. Me lähdetään nyt kotiin. Ja en mä tiedä. Tule. No niin, ala tulla sieltä. Mulla on sulle asiaa. Mulla on sulle vähän asiaa. Hei, mun puhelin soi. Otapa hetki. Tervehdys. Isä Mäkinen täällä. Juu. Mitäköhän ne puhuu siellä? Tai kas se Essenkaan puhuu. Selvä. Ymmärrän. Siellä oli Anni. Ramponta. Siis anteeksi, meni sekaisin. Siis Taian tallilta. Mutta hän sanoi, että meitä pitää maksaa siitä, että sä kävisit siellä. Mutta vähän vähemmän, mutta kyllä se on aika paljon silti. Joten sä teet tallitöitä pari päivää. Niin, että saat maksettua sen summan siitä. Mut miksi sä et voi maksaa niillä lokirahoilla? Eikö se oo pikkuraha se, mitä mun pitää maksaa? Se mitä itse siivoo omat sotkus. Mutta se sun kaveris lähetti sulle tämmösen. Ai! Kiva pikku yllätys. Mut miksi mä sain tollasen? No, tuosta ylhäällä olevasta, tuolla missä nyt nukut, niin siellä tulee varasto, koska siellä on tosi pölyistä ja tulee helposti kipeäksi. Niin jommankumman meistä pitää nukkua teltassa, kun täällä on vain yksi sänky. Niin se oot varmaan sinä, että mä menen nukkua tuohon sänkyyn. Ei. Tämä voi olla vaikka nyt rangaistuksena siitä kaikesta, mitä oot tehnyt. Ja mä en pysty nukkua teltassa, koska siellä on, minä en pysty nukkua siellä, koska minä pelkään kaikkia ulkohyttysiä ja kaikkia niinku sellaisia. Niin en halua, että mitään sellaista tulee sinne. No just joo. Hauska vitsi. Hehe. Se ei ollut vitsi. Se oli ihan totta. Ja mä menen nyt kokoa sen sun telttas. Tää ei voi olla totta. Mä en voi nukkua missään ulkona.
siihen asti, kunnes me löydettäisiin joku oikea sänky. Vitsin. Meni kunnolla kiinni. Miksei se ollut siellä? Kuka sen on varastanut? Mikä nyt on, äiti? No se teltta. Se oli kadonnut jonnekin. Joku on varastanut sen, tai sitten se on lähtenyt tuulen mukana. No jos kannattanut pitää sitä ulkona. No sitä minäkin nyt mietin. Eli nukumme nyt ylhäällä? No on kai nyt sitten pakko. Mutta ota ainakin toi makuupussi päälle. Kiitti äiti, sä oot paras äiti. Ajattelitko sä nukkua reppu selässä? Ja makuupussi käsissä? En. Ai sori. Oletko sä varma, että sä haluat nukkua tuolla? Sä voit tulla kipeäksi. No kipeämmäksi mä tuun ulkona. Mä vilustun sinne. Se teltta olisi ollut tosi kestävä. Hyviä öitä. Hyviä öitä. Huomenna on töitä.